Kiinan vaikutusvalta Afrikassa on kasvanut valtavasti viime vuosikymmeninä. Sen investoinnit näkyvät teissä, rautateissä ja sähköverkoissa. Esimerkiksi Kenia, Angola ja Etiopia ovat hyötyneet suurista infrastruktuurihankkeista, jotka ovat vauhdittaneet talouskasvua. Kiina on lainoittanut Afrikan kehitystä enemmän kuin mikään muu maa. Monet Afrikan maat suosivat Kiinan investointeja, koska ne eivät aseta poliittisia ehtoja, kuten länsimainen kehitysapu. Mutta miten velkoja maksetaan takaisin? Sri Lanka menetti Kiinalle strategisesti tärkeän satamansa, kun se ei pystynyt maksamaan velkaansa. Lisäksi Sambiassa suuri osa kaivosteollisuudesta siirtyi kiinalaisomistukseen velkojen takia. Voiko sama tapahtua laajemmin? Valtavat luonnonvarat ovat avainasemassa. Kiinalaisyritykset hallitsevat merkittäviä kaivoksia ja öljyvaroja ympäri Afrikkaa. Jalostus tapahtuu kuitenkin monesti Kiinassa, joten suuri hyöty ei jää maihin. Kiinan vaikutus ei rajoitu talouteen. Sillä on myös sotilaallinen presenssi. Djiboutissa sijaitsee Kiinan ensimmäinen ulkomainen sotilastukikohta ja se osallistuu Afrikan turvallisuusoperaatioihin. Onko tämä osa laajempaa strategiaa? Kiinan rooli Afrikassa on monimutkainen. Onko se kehityksen moottori vai riski?